Sky, kyllä. Tän olihan moti alhaalla, mutta silläkin nytten on se moti ja taas jatkaa. Jes, saatiin Excelle nytten kortti, joten voidaan sitä nyt upata vähän se. Saatiin kakkoselle Excel, huomasin, että voidaan Excutionit pyytää, se jollakin on se ysi arvo. Mennään nyt katsoa, onks kellään. Aika monella on, joten ei pitäisi olla valinnanvaraa, että en saisi siihen kortti. Tuona vielä tänään tätä ja sitten huomenna on Execution eli Epic Sundays. Noniin. Saatte ne oi ripulikorit, mitä nyt te siellä pidättekään. Kaikki varmaan tietää, kun täällä on ollut tää Sudden Deadly Battle. Ja nyt te olisi ehkä taas aikaa tehdä joku ihan omituinen dekki. Ei siis tänne. Ei tänne. Eikä tänne. Vaan tän tilalle me tehdään. Ottakaa, mä keskeytän ja teen nyt siihen jonkun ihan onnekin. Mä en tiedä toimiiko se, mutta kai se toimii jotenkin. Elikkä tehdään dekki osa 3. Alkaa nyt, mä keskeytän ja palaan sitten pian. Yes. No niin, nyt ollaan tää muutettu ja nyt meillä on tää execute tällä ekaa kertaa tässä dekissä ja nyt sitten mennään 2v2-seen. Ja Quick Max Chin, koska ketään ei ole paikalla. Yes. Miksi Tom piti mennä tonne? Osaa puolustaa. Meni haiti puolustaa itse. Vähän huono alus alkuun, mutta aina ei voi saa parempaa alussa. Olisi ehkä ollut parempikin aloitus, mutta nyt ei mennyt hyvin. Ei vaan mennyt. Ei se aina voi mennä hyvin. En ymmärrä miksi ei mene aina hyvin. Mutta hei, come on. Aina alut ei vaan mene hyvin. Mutta mitäs nytten? Meidän dekki on aika kurjaa tän näitten vastustajien dekkiä vastaan, mutta ollaan me jo aika hyvin pärjätty. Tälläkin on kvartsit. Ja me kvartsipäivä tänäänkin on olemassa. Kvartsipäivä. Tää dekki ei nyt ihan toimi rajattuun määrään, mutta jos me pelataan on mahdollisimman hyvin, niin me ehkä voidaan voittaa pin, joka jos meillä on joku hyvä kortti siinä. Pelaa hyvin vasta, mä en halua sulta mitään huonoa jälkeä. Ei execution. Silläkin on jakse. Niinköhän level? Kakkosen! Mullakin on execution. No niin. Tuli vähän huono execution, kun se ei oikein noihin Goblin pareli yrittänyt, mutta ei se haittaa, jos tulisi joku semmonen majukku, niin tää tuhosi ne suoraan, elikkä mä en tiedä mikä hyökkäys tää on, mutta aina saa yrittää. Eikä siisti, että nyt voi ainakin harhauttaa juttua. Yhtä paikkaa voi harhauttaa. Ei oo mahdollista. Tämä dekki on paras mahdollinen, mutta ainakin nyt pitää yrittää. No niin. No niin. Saahan me ainakin torni alas, jos me yritetään sitä. Se voi onnistua vielä. Ei saatu ihan tornia. Saatiin just tornia vasta. Ei tää dekki niin huono ole, jos nyt sanotaan. Mitä last on, jos oli tänään voida kuvata, mutta huomenna ehkä lupaan, että tulee jotain videota siihen liittyen. Joten että voisi vähän pelasin, mutta en sitä silleen, että olisi tullut mitään uutta juttua. Jees.
Mennään vielä toiseen matsiin ja sitten tää video olisi sitten tässä taas. Tän oli aika tylsän muuttunut päivä muutenkin, vaikka no, ei sen hirveän tylsä ollut, mutta... Vähän tylsyyttä kuitenkin, no ei, no ei. Sanovi, kun on koulukuvan ottaminen, valokuvan ottaminen. Tää itkee, vaikka mulla on aika ripulidekki muutenkin alku. Tää mun tyyppi ei tee yhtään mitään. Hei, come on, teammate! Tee nyt hei jotain! Siis tää vaan, tällä on kaikki hyvät kortit, mutta sitten sit ei kata mitään. Mun pitää käyttää nyt pakostikin jotain. Enhän mä nyt voi mennä siihen. Meni kyllä huonosti toi. Hei, come on, teammate! Tee nyt hei jotain! Elä nyt vitsi trollaile mua! Tietysti kaverit, tää ei oo pidemmän päälle enää hyvä asia. Tuo päätä Clash Royalestakin, jos sä teet tommoista. Niin kannatasko miettiä kaveri vähän, mille vesille sä lähet? No niin! Nyt sä vasta alat pämmimään! Mut vasta myöhään! Siis tää on aivan turha jätkä, mikä tää teki. Siis Adolf Vatsu. Niin se ei oikeesti tehnyt mitään. Mitään vitsi sätte mitään. Ai niin joo, sille oli joku toinen kaveri. Joo, mä sekoitin sen. Mut varmaan tullaan pahoinpitellä tästä niin kunnolla, kun mä en ymmärrä ihmisten juttuja. Ei haittaa. Varmaan sillä syynkin sen, miksei spämminyt sitä. Minä olin vähän outo, mutta... Anteeksi, jos se oli niin loukkaavaa hänen mielestään. Tosiaan mä oon tässä klaanissa, missä on paras on. Tämmönen heppi. Ja se favorite card on edeltä barbari, ja se on ihan mukavalla levelillä. Jees. Tässä oli taas pitkästä aikaa uusi video tästä ja tämä ehkä pitkästä kautta kuitenkin. Minä olin CrafteryRaftaja tämän videon osalta. Muista tilata kanavasi, että sitä ei ole tehnyt ja me nähdään seuraavien videoiden parissa. Morjens!